Tätä sä kuvaat sieltä. Meidän lohkossa niinku Espanja on semmonen, mikä niinku todennäköisesti ollaan niiden kanssa niinku suht tasavahvoja. Ne kaikki muut on semmosia, että niinku, jos me pelataan tosi fiksusti, niin ehkä. Tuurilla. Joo, niinku niille oman tuurilla ja sit tosi fiksusti ja rauhallisesti. Se on just se, että menee taas, niin joku ryntää mun päälle, mä menen taaksepäin, mun vieressä oleva potkaisee sitä kiinni. Tää vähän nopeammin kuin meni toiseen. Tää on kyllä niinku iso. Tää onkaan ne vaan pienentänyt. Sä laitat se ihan paskasta. Ei tässä mitään nationalista. Mikä nyt aikaa sitten niitä jyväskyläläistä tilanne? Niin oli 12 myöhättisin niiden majoituksella, mikä oli kilometri tossa sektorissa. Sitten ne sanois, että ne olisi yhdeltä lähes tänne päin. JNE. Is this all yours? Aju! Good to see you. Hi, are you ready? No. I have to fix free access. Then I'm ready. Tervetuloa Team Finlandin perinteinen Teemu, ei meillä ole tämmönen auto. Miksi sä raahat sitä harniskaa? Terve pitkästä aikaa. Yritti saada mut nurin, mulla oli yksi toni ja minun silmä oli sieltä. Se on alueelta. Ootas mä kato. Nyt se näyttää taas. Mitä kuuluu? No mitään. Mahtavaa, että pääsitte Prahaan. Tässä on aikamoinen seikkailu alkamassa. Tai hetken aikaa jo mennyt. Aikamoinen seikkailu. Joo, mä katselin sen videokin, mikä sieltä oli tullut. Mä tunnen aina itseni niin seksikkäyksi keskiaikaisen rasmiin. Tästä voi oikeesti laittaa toimia. Tää alkaa pikkuinen verran sitä, että tulossa tekemistä. Joo, mä käsin totesin, että mun pitää sitä tuloksesta palata. Ihan ittei kun pikkuinen. Ei! 7 vastaantuta puheena. Ei, kohta mentiin koordinaattori. Ottako mikään kohta kiinni? Sininen telttaa, niin siellä käydään rekisteröitymässä ja sieltä saadaan jokainen taistelija tämmöset. Muovikortti HMP:hin, hanskat, miekat ja kilvet valmiina 9.30 ja meidät kärrätään busseilla Prahan keskustaan jollekin vittu isolle torille. Ei tarvi marssia. Joo. Missä on aloitustilaisuudesta ne onneksi oppi viime vuodelta, eli ei kansallishymnejä, ei jokaisen kapteenin puhetta, pelkästään pudotukset joukkueista lävite ja sitten busseihin ja takaisin. Ja yhdeltä alkaa 21 vastaan 21. Ja raikkaana uutisena supportit ei pääse mukaan, koska busseihin ei mahu. Niin pitää olla joukkue. Ja se sama homma kulkee kaikkeen, mitä me täällä nyt touhutaan. Tästä eteenpäin, vaikka me kuinka erilaisia ihmisiä ollaan, vaikka me kuinka ei kaikki ollut nähty toisemme kuin tänään ekaa kertaa, niin tästä eteenpäin me ollaan joukkue. Ketään ei jätetä mihinkään, kaikkia jeesataan sillä millä kyetään, ja se näkyy ulospäin. Se näkyy meidän liittolaisille, se näkyy meidän pääasiassa vastustajille, mitä täällä on. Et meillä on yhtenäinen pumppu, joka tekee yhteen hiilellä, joka jeesaa toisiaan. Ja rintarottingilla kuljetaan kaikkialle. Jätkät ja neidit, nyt rohkeasti syökää jotain rasvasta ja hyvää, menkää nukkumaan, yrittäkää nukkua niin paljon kuin pystytte. Tuo huomenna teepaidat. 8.30 sharp. Tuo huomenna teepaidat tänne aamulla. Supporteillekin. Kaikille. Mennään kotiin. Kohta sinne